Moroko Nella, me ollaan täällä Ivalossa vähän umpisen toimintaa harrastelemassa. Ettepä arvannut muuten, että minä tulen tätä Kivenkolosta ja sanoin, että tulee nuilla pojilla opettaja. Vlogi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Lynxin kanssa. Tässä ollaan selkeästi edustustehtävissä. Ei ihan tämmöisessä tilanteessa oltu nyt ihan tässä heti ensi alkuun, vaan ollaan pikkasen reenailtu tuolla tasamaallakin ja Joni on antanut meille vinkkejä ja sahataanko puu vai tehdäänkö hommia ja otetaan kelkka pois? Puu on sinä kasvanut 150 vuotta ja jatkaa kasvua. Me tässä vähän aikaa hikoillaan ja jatketaan harjoituksia. Joo. Laitetaan homma. Jaha, laitetaan homma käyn. Niin se on, niin tulee taas pimi. Joo, se pitää lähteä. Luntahan täällä on. Tää on siisti! Miksi sä lähit koutsaamaan meitä? Mä oon kuullut vähän juttuja, että sä et hirveesti halua jengiä koutsaa. Joo, kyllä mä sitä eteen mietin tässä ihan samaa, mutta eiköhän sitä hauska puoliviikkonen tullut. Nyt on pitkäaikainen toive. Me ollaan monissa videoissa jo aina menty niillä reittikelkoillakin tänne umpiseen ja nyt meillä on oikeet umpisen kelkat alla. Meillä on tässä 3 päivää aikaa nyt näillä umpisen kelkoilla tohotella. Jannehan on testannut aikaisemmin umpisen kelkkaa viime vuonna. Ja sitten me tajusin, että se on ajanut 1000 kilometriä nyt reittiäkin enemmän, kun se paukutit nuorkamme. Jätkä on niinku ihan mestari tässä, mutta otan haasteen vastaan. Tässä viimeisenä päivänä niin lähdetään jotakin vaaraa. Vai onko se ihan tunturi mihin mennään? Kyllä se tunturi. Ai saa. No, sitten otetaan kunnon haasteja. Niin mennään bottom to top. No. No, mutta kuitenkin poikan kanssa ollaan pottu totom ja sitten lähdetään katsomaan, että onnistuuko se vai ollaanko. Mutta jotkut perusteethan tässä pitäisi oppia, niin mitä me? Varmaan pitää kokkelaa se suoraan ja pehmiässä. Siitähän se sitten katsotaan vähän, mitä kohtia tässä pitää alkaa työstämään. 2 on 850 etekin turbo RS, 180 heppaista ja sitten 600 retteli. Joo, nyt ei kauheasti kilometriä kerry, mutta tunteja kylläkin. Täytyy sanoa, että minua on jännittää. Semmoinen hyvällä tavalla jännitys. Aamulla jännitti ehkä vähän enempi, mutta nyt kun pikkasen päässyt ajaa, niin tämähän on vähän niin kuin semmoinen 600 koneen puolesta ihan tuttu laite. Lähdetään katsoa se lähtötaso, että mitä te osaatte. Tuleeko tästä yhtään mitään? Vai laitatko samaa tien pois? Niin. Ensimmäinen jumi. Enkä ole mennyt. Ei ollut kunnon jumi. Ei tuota hyväksi. No niin. Päästiin tänne kuule pelipaikalle, alkaa luntakin olemaan ihan pojaakaan näin hyvin. Eikä sinulle kolakaan tuota äänenpyörityshomma. Suora ajaminen ja kääntäminen onnistuu aivan hienosti. Niin. Ei se nyt vielä hirveen hyvin mennyt. Janne lähtötaso. Kyllä. Mikä on tempun nimi? Jätkät sanoi, ettei missään nimessä saisi tehdä ääliöpyörää istualteen, mutta hei. Mä oon professional ainakin kamojen perusteella, joten kiss my ass. Nyt mä näytän te.
tää meidän Lapiin? Kaksi Lapilta olkapäätä kiinni. Tela aluu sen puhtaaksi ja keula alta. Näin. Ja tällä moi. Sitten pukkaat ja jalat pois alta. Valmiiksi te? No niin. Toinen vaan tästä nostat toisella käellä ja sitten tuota tangon päästä, mutta tuo selkeystävällä sen tekee. Ja helpottaa paljon, kun ottaa tämän pois, niin kun täällä kärpi on pystyssä kovin raskas. Miten se onnistui se istualta pyöritty? No itse asiassa siinä oli semmoinen hetki, että se tuntui, että nyt se on hallussa, mutta sitten se ei taas ollutkaan. Joo. Oli aika... Siinä ei ollut mitään hetkeä, että se olisi hallussa. Oli aika häviävää se hetki, se hallun hetki. On siihen kaadut. Se on sama kuin joku hyppää lumilauta hyppyristä, että se osuu siihen. No kun siinä on se, kun mä oon sillä meidän pätkä raveella vetässyt, niin sillä pystyy vetämään semmoista tämmöisessä lumeessa semmoista tasaista ympyrää istualta ja liihottaa toista kättä ja vilkuttaa tytöille ja muuta, niin... Sitten siihen heräsit ja päästet kissaa ulos. Joo. Joo, pitäisikö se kokkeilla sitten seisaltaan seuraavaksi? Me katsotaan siihen kelekan päälle. Tuohon lähestyt sitä. Arvioit niinku silmää, että tässä se kyllä pyörä. Noniin. Tää jos näyttää, että se ei pyörähä, niin sitten oikeasti kelekan ajat suoraan. Tai ei oo pakko niinku kuolla siinä yrityksessä. Noniin. Niin siihen menee sitten vaan kaasulla ja vastaohjaus käännähytät, että se lähtee kallistumaan. Mutta mennään valmiiksi, vaikka näin. Tällä vaan. Eli okei, kaksi juttu. Seisontaa eikä laiteta paniikkikaasua lopuun. Niin. Selvä. No. Aika siisti. Aika paljon helpompaa seisontaa. Janne ajanut. Muutama vuoden aina istualta ja sitten heti ensimmäinen kerta seisalta, niin okei, mä nyt kaaduin lopuksi, joten en mä nyt ihan pro vielä ole, mutta kyllä mä nyt aika lähellä, että jos sanotaan, että pro-asteikko ykkösestä kymppiin, niin mä nyt siellä kympissä on, mutta en mä nyt edes ykkösessä vielä. Tai siis, on mä nyt vähän pitemmällä kuin ykkösessä. Oli kyllä siisti. Aivan mahtava! Jotenkin ihan hullu siisti! Shreddernuri. Olis kato nyt melkein. Ja alle ei saanut jää. Niin, sitten vätsä vaan sitä. Noin. Nyt! Aivan liian raaka tämmöiselle pikkupojalle. Vaan 850 turbo. 800 on aika paljon eroa tuohon 600. 850 turbo lynx. Kyllä se vähän sieltä pätski. Pikkasen on selkeästi, sainkin tietoa, että tässä on vähän painoa. Se turbo tuo pikkasen painoa tuonne ylöspäin. Niin mulla ainakin oli ketterämpi tuo 600. Aika paljon se repii, että tuntui kyllä fyysisesti. Siinä on 50 heppaa enemmän. 50? Niin. Se on aika paljon. On. Honda Mankissa on 4 heppaa. Se eikä ole puolitoista. Eikä ole kuin puolitoista. No ei, vaikka se on puolitoista. No sitten se on semmonen 30 Honda Mankia laitettu tänne. Niin. Puolelta toiselle vähän semmoista treeniä tässä tehnyt. Joni suositteli sitä eikä sitä hullun pyöritystä. Toimitusjohtaja freestylannut ja se on pyörittänyt pelkkää ympyrää. Mä oon ollut pelkästään nostelemassa tätä. No sekin. Norppakoulussa meni sit suoraan syvään päälle. Se on pyhä elukka. Sen takia minäkin syön niitä vaan yhden vuodessa. Joo.
No me. Kiitos. Oli kyllä aika mielenkiintoinen päivä. Vähän oli sellainen, että käytiin testailemassa ja katselemassa mestoja ja tänään vähän ehkä sekoiltiin sinne sun tänne päin. Mutta kyllä nyt sai monta hyvää vinkkiä jo tänään. Ja pitäisikö mun kiertää tuolta ympyrä vai? Tuolta. On minun jäljelle tuolta. Tänään tää ajomista, missä ollaan, niin tässä on eniten lunta niin kuin koko Suomessa. Tää on tämmönen yhteismetsä, me ollaan hommattu sinne luvat. Päästään siellä niinku ajamaan, siinä onko se niinku parikymmentä kilsaa semmoinen, että siellä niinku on sitä lääniä niinku aivan piruusti. Ja kaikki koskematonta puuteria on satanut tosi hyvin ja siellä on sitä pehmeätä siellä. Nyt kävi jätkillä niinku munkki, että kaikki niinku tähdet on niinku oikeassa asennossa. Tää heti kun rupee sooloille. Hyvin jältä pojilla käyttää tuo. Tästä tää lähtee. Huomisesta tulee hieno päivä. Mitäs me tänään opetellaan, kun eilenhän lähdettiin vähän niin kuin soitelle sotaan, niin mut lumeet on nyt löydetty, niin joo, luntahan ajaa hyvin. Mikä meidän tavoite on? No, eiköhän sitä lähdetä rinneajoa kattelemaan ja semmoista. Onko tän päivän tavoite siis, että ihan niinku omaa uraa kyllä. Joku mäki ylös? Joo. Ei saati. Joo, eilen saatiin se ääliöpyörä tehtyä ja keulimiset ja nuo niin nyt se voi lähteä suorasti. Sinä! Jätket vaan syvään päätyä. Pitäisikö meidän ottaa kuitenkin joku jänkä, missä voisi testailla ihan totta kai. Semmoista apuunaista. Siitähän me tänään aloitetaan se rinteen. No niin, nyt päästiin kuule tuota tänne järvenjäälle, mistä löytyi reilummin lunta. Niin tässä on hyvä rennäs tää vastaohjaus kumpisessa. Elikkä tuota, hiljaa kun ajetaan, niin käännetään rattia sinne päin, mihin sinä olet kääntymässä. Sitten kun sulla on vauhtia, niin sitten tuota, käännetäänkin rattia väärään suuntaan. Ja kallistetaan sinne päin, mihin olet noussut. Eikä olla tällä lailla tässä näin. Vaan tälle jalat. Ja sitten vaan kaasutetaan. Otetaan sellainen perusvauhti ja painostaa kaasua reilummin, että se nousee niin kuin se kelekka pikkusen niin tuohon lumeen pintaan. Sitten rattia toiseen suuntaan kallistatte vaan. Toiseen suuntaan ihan miten paljon vaan, koska niin, se on. Ei ole niitä puita. Joo, sehän alkoi käyttöön niin kuin vanhalta tekijältä. No on siinä vielä vähän semmosia arpatekijöitä. No sitä rajumpi se on niin kuin se kallistus, mitä enemmän sinä käännät rattia vetää sitä. Joo. No sitten kun se on jo menossa, menneen kallellaan ja sinä kallistat omalla painoa enemmän, käännät vaan lisää rattia, lisäät samalla kaasua. Niin. Sä pystyt tekemään semmonen. Aina kun sitä kaasua pitää syöttää sinne lisää, se pelottaa jo valmiiksi. Miten siistii tää. Tää on niinku parasta mitä tähän mennessä on ollut. Hirmuset mettäluvat, et saadaan ajaa missä vaan ja päästään järven jäälle, missä on vaan ihan sikana lunta, niin Janne on, oi vittu, täällä ajellaan koko päivä. Täytyy kyllä myöntää, että ei se minun pyörä ihan tuolta samanlaiselta näyttänyt.
jotenkin niinku 5 minuuttia, tai ei mennyt edes 5 minuuttia, 4,5 minuuttia ajelin tuossa. Ja niinku aivan niinku poikki, kädet on ihan selkä, jalat. Ja omasta mielestä ajoin tosi rennosti silleen niinku, että yritin just silleen, että pääsin mahdollisimman helposti. Joo, tosissaan 600 eka kertaa testasin ja aika paljon kepos. Oliko siinä eroa tuota siinä, nyt ajot sillä 850 turbolla, niin tuohon 600? Oli siinä jerkkua. Tällä pystyy niinku sille ehkä pienemmällä, hiljaisemmalla vauhdilla sen saa heti. Sehän alkaa niin hyvin jo luoristumatta, voidaan siirtyä tuonne puitteen sekkaan. Mennäänkö hill climbingkin? Joo, kyllä tästä voidaan syöksyä tuonne rinnehommiin puitteen välillä. Onko ongelmia? No, minä oikein tiedä kehtaanko minä sanon. Semmoinen itseluottamus lisääntyy tuossa jäällä ajaessa, niin kyllä sinne yleensä sitten sanoo, että virheiden määrä kertoontuu sitten, kun sillä innolla 2 kertaa laapasin puuta päin tuossa 200 metrin matkalla. Ei se siis ollut semmoinen niin kova, se vaan niin semmoinen pusu, mutta... No niin, nyt ollaan siirrytty sieltä aukealta järveltä tänne maastoon. Pääsette niin noita äsken opittuja umpisen ajohommia kokkeilemaan täällä aivan puitteen seassa. Vähän sai sitten paremmin ehkä onnistumaan loppupeleissä, testasin tuota 8-puokkiturpoa. Olihan se aika paljon jytkempi. Hauskaa oli, kun siinä löysäs kaasu, niin se heitti tänne yli, kun siinä on enempi hyrrävoimaa. Niin se moottorijarru on tehokkaampi kuin tää 600. Se rupesi kyllä sujumaan tuolla jäällä. Ja sitten kun vaihtoi tähän 600, se nytkin kun ajeli tänne ylös, niin tää on jotenkin paljon kiikkerämpi. Kyllähän mua vähän siellä rupesi jo vituttaa siellä järven jäällä. En tiedä näkyykö, mutta... Kyllä. Saitko tuota oikealle käälle? Sain, kyllä meni. Molemmille puolelle, hullun pyörä. Niin. Ei mitään ongelmaa. Ei siinä ollut. On se härski. Se meni ja sullakin 270 astetta, niin siihenkin laittaa Lapin lisää, niin sekin on täysin. Joo, just näin. Nyt otetaan kuule ihan rauhassa, ei lähdä hönttöön. Miten se tuo? Se jymähti sinne kanssa. Kyllä se aika paljon paremmin niin kuin luonnistui toi puitten väistely kuin eilen. Joten kyllä tämä nyt kehittyy. Rajua toimintaa. Se oli jossain mä olin tuossa, niin tuossa vaan hanaa vein vaan se sitten tuonne. Oli siinä kyllä aika paljon tuossa apua tuossa jääajosta. Nyt sitä sai niinku silleen runtattua vähän, että ties. Taas yritin olla hullu. Ei pätkääkään. Voitaisko kato loppupäiväksi nimetä sen Neron pyöräksi? Rupee pyörimään. Ei kato, kun ei mieli anna, että ootko hullu? En minä nyt ihan täys hullu, semmonen puoli hullu. Joo. Se on mukavasti sekaava. Joo.
onnenpyörä. Niin. Onnenpyörä. Joo, ruvetaan pyörimään onnenpyöriä. Niin, se on kyllä totta. Se on. Me oli niin siistiä, että ei sitä malttanut lopetta. Mm. Lounasta tulemaan. Tuolle. Nuu jo pelti kiinni. Joo, nyt pitää niin vähän aijaa ja lämpiä, niin sitten syödä. Aika kevyt tuommoinen pienen siirtymä. Joni sanoi, että tuosta ihan tuossa parisadan metrin päässä puoli tuntia myöhemmin ollaan pizza täällä kärtsääntänyt. Se on aika hyvin lenni. On perhaako. Hankala kussako tuota. Kikkeinen 30 senttiä, kun kohan tuolla lumiviraja alapuolella. No kyllä, siihen aika lailla jännitystä tuli. Se lumikin oli vähän erilaista kuin jäällä. Se ei niin kuin lähtenyt ihan sieltä litoomaan, kun siellä oli välillä yli metri. Niin. No hullu pyörää en vieläkään saanut. Eikö se ole onnenpyörä? Niin nykyään onnenpyörässä jäi rosvosektori taas. Oli siellä kylellään. Niin. Sivurinteen ajoareena. Niin tässä olisi siihen hyvä paikka. Sitten ihan samalla lailla vastaohjauksella se kelekka laitetaan kallellaan menemään sitä rinnettä. Ja tämä suoraan sitä rinnettä sivuutta. Ei lähetä. Kääntää ylös tai alas tietenkin, jos ei halua. Mä oon jumissa tuossa tasaisella näissä muissa jäljissä. Mutta ei toitu kyllä rinne hommakaan nyt hirveen hyvin onnistu. Paitsi sitten toisella kerralla se meni vähän pidempään. Sehän meni ihan jees. Sun pitääkin omalla painolla ja sinne alamäkkeen olemaan sitä. Ja jalat vähän eemmäs. Okei. Okay. Saa olla eempänä. Mä luulin, että sä... En vielä. Kuva! Niin, mitä kaitsu tässä nyt tapahtuu? Mitä? Niin. Pisti elämäni raniin. Mie sain vähän GoProlesta. Meni aivan pirun hyvin. Mie katsoin, että Maununen nyt ajelee jäpään kypärä päässä. Et ai meni. Nytkö ruvetaan jo tiputtelemaan Maunusta alustalta? Se on. No, okay. Nyt voidaan sanoa, että on tämmönen opinnäytetyö. Eli tuonne menee tuommoinen suora linja. Pirun hyvältä näyttää. Ei ole liikaa puita. Ja nyt on kaitsunkaan eetaan omilla linjoilla sinne. Ja katsotaan, että kumpi vetää hieno. Eniten jännittää se, että äsken onnistui pari hyvää käännöstä, niin hirveä haippi ja nyt tietenkin vetää ihan vituilleen. No aina, eilen juteltiin sitä, että miltä tuntuu, kun ruvetaan kuvaamaan oliva. Mulla ei ole mitään sellaista, niin aivan vittu puihin. Aina kun on kuvattu täällä, niin ihan jäissä. Ihan niin kuin olisi nähnytkään kelle.
makee. Jalat oli sekaisin ja ukola sykkeet tapissa. Nyt jos olisi se bottom to top, niin siinä olisi kuule toimitusjohtaja ei kerkeis miettiä, kun olisi tuossa väännetty siltai. Joo. Se olisi bottominoa täällä aivan peukalotiimessä. Ai, oli topitus. Kyllä. Ai saakka. Mihin se menne? Päästäänkö Maunusen kelkkakoulun ekalta luokalta? Komea. Ai. Oli hyvä toi messi lähettä, kun ei ollut yhtään hallussa ja pyörähti vahingossa tonne noin. Mä oon semmonen hetkellinen taatuma. Mentiin takaisin lasten tarhaansa vitosluokalta. Kyllä siitä sitten skarppasit hienosti ja keräsit itsesi. Ai. Sinähän keulikin tulla niinku miehi. Ensimmäinen keuliminen, yes. Nyt mä oon tehnyt ääliöpyörän, tai siis neronpyörän, ja sitten mä oon keulinen, joten niinku kaksi rustia jo. Joo. Ihan mielettömä siis. Ja sivurinnittäkin on ehtu. Niin, ja sivurinnittäkin. Ja ylämäki. Ai. Ja alamäki. Puuhu. Ja puuhu. Pitäis aina teidän kanssa olla kelekkailemassa, kun sovitaan 2 kuukautta sitten syksyllä, että laitetaan tammikuussa kelekalla umpisessa. Minä sanon, että ei silloin varmaan ole lunta. Aika hyvin näyttää olevan. Niin Hannuhan ne tulee tänne ajelle, niin täällä on kainalohjasti lunta. Olen kyllä ihan tyytyväinen, että tämän päivän ajot on tässä. Kyllä toi tuntuu selässä, jaloissa ja aika lailla muutenkin koko kropassa. Mitä en arvele, kun ihmiset sanoo, että kelekkalle kuntoon? Sitä kyllä kannattaa tulla kokkiin. Se oli kyllä hieno se mäkiikö siinä pääs vetämään. Minähän parhaimmat jutut sai silloin, kun kamera ei ollut päällä. Kaikki voi sen todistaa. Siinä kävi semmonen virhe, että minä luulinko. Jarski sanoi, että tulee tänne, niin minä ajattelin, että nyt on minun hetkeni loista. Ja minä siellä piruotteja tein siinä mäessä. Oli aivan, että miten tämä kelkka kääntyi tänne ja tonne. Minun kyllä pitää sanoa, että tämä on kyllä tämän vuoden ylivoimaisesti paras päivä. Niin, vuoden paras päivä, nyt on niin toinen viikko. niin, tammikuun puoli. niin. Mutta tänään selkeästi päästiin pahempiin jumiin kuin eilen. Niin, nimenomaan. Eilen ei oikein päästy silleen, ei se järven jäällä tuu jumiin. Ei mies muisti ole ollut tammikuussa, tammikuun puolessa tämmöisiä lumia. Kyllä se tasaisella niin kuin pyörittely, niin se on tehnyt silleen, niin kuin tähän niin kuin ajamissa, tämän päivän ajamissa niin kuin ihan älyttävästi semmoista itsevarmuutta. Ja sitten se on lähtenyt menemään. Se vastaa ojauksen koppiin. Niin. Mm. Mutta eniten se tuli siellä umpisessa, että sille uskalti oikeasti lyödä sen kaasun pohjaa ja sitten jumputtaa sitä. Ja
Tässä niinku vähän niinku pikkuhiljaa niinku oppii. Niin, se on kyllä jännä. Ei me kauhean kaksisesti, mutta no, kuitenkin. Kyllä te minusta kyllä aika hyviä. Ja Jannella tuli vähän yllätyksenä, kun se alkoi kukkoilemaan sillä järvellä, kun pyörikö se niin meni hienosti. Kun menikin sitten tekemään sitä samaa hommaa tuonne, että tuli puita ja kaikkea mättäitä ja muuta edes. Ei se, siinä on psykologinen semmonen kynnys. Iso no, kynnys. Näkyy olevan aika pitkä, kun 2 metriä eteen niin. Ja jumittu siihen. Se oli aika pystyneessä oli. Täällä on Jarskilan kopu ilmassa ja Joni vaan, oi vittu, pitääkö mä nyt taas se, että akku ei lopu, kun yksi on siinä 2 metrin pääsee kyllä. No ne hauen lähellä. Jos se ensimmäinen purasu olisikin, jos et olisi mennyt suoraan umpiseen, se olisi ollut tosi raaka, koska sitä olisi sitä kelkkaa pelännyt huomattavasti enempi. Oli se silleen onni, että lähdettiin sitä reittiä paukuttaen. Se on minustakin vähän sillä lailla se tuo kelekkailu, että jos suoraan, että ja opettelinko niinku näitä perusasioita ja sitä reittiä jo, että lähtee niinku suoraamaan umpista, se on vähän semmoista perseellä puuhun menemistä. Mm. Just noin, että ensin oppii hahmottaa sen kelekan käsissä käytöksen ja hallintolaatteet ja kaikki reitillä ja sitten vasta lähtee umpiseen. Milloin sä rupesit ajamaan umpista? Sä oot tietenkin ajanut kaikenlaista, mutta milloin se niinku muuttui siihen? Lapsesta asti. Tai siis minä ajan kaikenlaista ajoa. Se oli silloin kauheessa haipissa tuo freeride ja umpisen ajo. Alkoi olemaan silloin joskus 2010 voi kieppeillä. Mutta aina kelkataan kehittyy, niin siinä mukana sitten se ajaminen itselläkin paranee. Jos tästä niin hyppää vaikka 15 vuotta vanhaan summitin rattiin, niin on se vähän erilainen. Nuorilla jää aivan se kuulla se kokematta, kun pääsee noin valmiilla vehkeä. Silloin tuli se tekniikka aika tutuksi, kun joutui jokainen sun jälkeen rassaamaan. Sytkärillä tuluppia ja kaivella jostakin sieltä peräkontista niitä tuluppia, että sai käymään. Onko tää sittenkin niinku hyvä juttu, että löytää nää kelkkahommat tosta tälleen vanhemmalla iässä? Se voi olla. Niin, ja sehän joku istuu vaan. Niin, istuu siinä vaan painakaan. Istuu niinku Nalle Puh siinä vaan. Ja sehän se on. Nyt ollaan tekemässä 20 kilsan siirtymää takas tuonne mökselle. Ja käytetään tämmöstä BRP Go-appia. Tätä me käytettiin, kun mentiin Nuorgamiin. Tää on hyvä, että se näkee reitit. Ja tässä tilanteessa, kun ollaan täällä umpimetässä eikä ole niitä reittiä, niin näkee silti, että missä se kaveri menee. Elikkä Joni Maununen on tuolla menossa ja itse ollaan tässä näin. Niin sitten voi tsekkailla, että porukka pysyy kasassa. Ja jos joku pampula sinne pysähtyy pitkäksi aikaa, niin tietää, että siellä olisi joku hätä. Niin no siinä Kaitsun kelkassa, siinä 600-asessa, niin siinähän se iso näyttö. Niin siinähän tämä niinku automaattisesti ja siinä näkee, että missä ne kaverit menee. Et siinähän se on niinku pirun kätevä. Mutta jos olet vanhemmalla kelkalla ja sulla ei ole sitä näyttöä, niin sittenhän tämä tuo mikä nykyään kautta ihan hyvin. Että. No niin, nyt ollaan tulossa takaisin ja päivä ajettu ja te olette opetellut keulittelemaan komiasti. Ja tässä tulee tämmöisiä sulia jänkäojia, niin tehän osaatte nyt niistä keulia ympäri. Paino taakse ja samalla kaasua ja sukset se oja yli. Vamos. No, 3. päivä lähtee liikkeelle. Kaikki paikat on aivan hellinä. Vaan pitää vetreyttää ja lähteä liikkeelle, mutta sitä ennen pitää tietenkin tehdä liikkeellelähtötarkastus. Katsotaan silmänmääräisesti, että kaikki niperit, naperit, ruuvit, kaikki on kiinni. Sen jälkeen lisätään oilia. Katsotaan ketjun kireys, jos tää on uusi kelkka, niin sitä pitää varmaan vähän kiristää. Katsotaan, että on vetohihna, vaihtoremmi ja tärkein tietenkin tuossa puuskaiteen. Ja juotava ja lämmintä vaatetta. Minä en usko päivääkään, että Janne on tiennyt nuo. Joni on kertonut sille ennakkoon, se on aivan varma. Viimeksi kun otin Jannelta kelekan, mikä piti... Kato lentokone! Silleen sormimäärästä tuntuu vastetta ja sitten palataan tuohon kohtaan, että se naksaa. Laitetaan käynnistelemään, niin kokeilta jarru pellaa ja kaasua ja pohojaa ja sitten vetää hätäkatka sieltä tietenkin kiinni. Noin ja käyntiin ja sammutusnappi pellaa ja hätäkatka sieltä pellaa. No sitten tietenkin pitää olla suojatkin messissä, eli mulla on rintapanssari, selkäsuojaa, polvisuojaa, kunnon kengät, kypärä tietenkin. Ajo lasit, mitkä suojaa
pakkaselta viimalta sekä oksilta. Sitten nekin pitää olla se pakkassuojaus muutenkin, että pitää olla tällä kerroksia, pitää olla fliisejä ja kaikki ne ei tule kylmä. Tietenkin sitten on täällä meillä linkkulaukut messissä. Mulla on tässä lapin jo, saa kaivettua itsensä ulos. No Maunusellahan sitten vähän vielä ekstraa, mitä sitten koko porukka voi käyttää. Makkarat ja puhelimen laturi ja toinen puhelin ja suklaata ja vararemmi on täällä peräkontissa. Siirtymälle on tuommoinen väliuntuva takki, kuiva kypärälakki, toiset ajolasit, kuivat toiset hans. Hardsportti ja työkalulaukku, jos tarvii vähän ruuvailla. Paperia, korilateippiä, avaruuslakana, ensiapulaukku, puukko, supertuuli, käelämmittimiä, jos tulee kylmä. Täällä on jopa makkaratikku. Sitten on nippusiteitä, liina ja kiristä. Sytytyspaloja ja tulitikut ja sytkäri. Sitten mulla on vielä täällä toinen sytkäri, että jos kelekka vaikka uppoaa, niin aina kannattaa olla taskussakin tulivehki. Noin paljon kampetta sitä on tuossa pikkulaukussa. Ja tämä liina oli nätisti nipussa, niin se on pyörittänyt ihan itekseen tämän tähän pullon ympärille. Tämän. Joo, se kertoo niin vähän minkälainen soseutti siellä on. Niin, tämä pitää tosi tiivisti aina pakata, kun se tuossa hyppyttää tuon verran. Sitten matka. Kyllä. No niin, kolmas päivä eka oppitunti. What we do? Mä ainakin syön tämän suuhun sit yhdeksi. Tää on aina kummaa, kun mä oon just tunkenut joku sämpylä suuhun. Tää sopii tällä keulitta. Lähteekö se niinku ihan nollasta se keulimisvauhti sitten, että paikaltaan periaatteessa? No melkein. Liukas lumi, niin kyllä sitä vähän tarvii olla vauhtia. Sitten opetella se pompauttaminen. Mulla on 5 kiloa kevyempi keula kuin 8 kokki turpossa, niin minä varmaan saan sen ihan vaan kyllä pienellä pakarapuristuksella. Niin, se on pieni vastatuuli heittää se jo pystyyn. Meipäs näyttää, että kuinka se tuota lähtee menee lasin päähän, kun nyt tulee. Oh yeah, Kaitsu ensimmäinen Neron pyörähdys. Se nimeäminen auttoi ihan selkeästikin, koska tuossa meni ensimmäinen. Ihan liekeissä nyt, se tuolla tietenkin roikkuu paniikkikaasun kanssa, mutta sanotaan, että pari onnistumista jo tähän auttoi. Tukeva ote. Äskenkin sinä menit ihan tälleen. Joo, sinne, niin oli. Että pidät käsillä niinkö, vaikka, niin niinkö vaikka lyöt sen niinkö sinne. Joo. Se kelekas ne alas. No just se kaikki löysää siinä kohtaa, kun pitäis painaa. Se meni eka kerran! Jätkä on puri täällä, minä katson, että tämä pukaatti tullut tänne aina. Ja aika piru piene. On kyllä makijat. En tiedä, se vähän niinku se on taantunut tuossa yöaikana. Se on saunonut tuota eilen, resetoinut kaikki 2 päivän opit, mutta tuota, sehän keuli kuitenkin aivan komiasti tuossa. Sen jälkeen tuli blackout. Nyt se ei pääse suoraan tulla. Henkelee! No se on tämmöstä jos. Kyllä se siitä taas muistuu. Miten mies saa sen tasaisella kylillä? Tuoltako se näyttää?
Tuo jotakin ihan kummallista. Ei uskois, että täällä on parikymmentä pakkasta. No, monen näyttää monen. Ehkä me vaan ymmärrettiin väärin, miten tää pitää hoitaa. Oppeen mukaan eka näyperi ja sitten vaihdetaan se lopuksi viimeinen niitti niin toisinpäin. Tuli vähän lämmin. Ja katsotaan, onko pizzane. Eilen se oli nimittäin pikkasen puolitekoinen se pizza, niin nyt mä ajattelin, että annetaan kunnolla leipää. Oho! Just semmonen sopiva, kato lötsö, että juusto on kunnolla sulanut, mutta... Ja rapsakka pohja. Al dente. 10+. Komea jätkähän tuli, kun vanha seiväsyppää. On aika huikeet 2 päivää ollut takana. Tai 3. tää nyt varsinaisesti on, mutta kyllä tästä on niinku oppiakin tullut. On aika tyytyväinen tähän taitotasoon, koska nyt käytiin tuossa ihan jännäkässä 200 pyörähtäjä ja jäi jumiin ja ihan ilman kaivamatta sitä pois vaan, kun antoi vaan hanaa tiskiin, kun uskaltaa käyttää. Se oli se ensimmäinen oppi, mitä Joniin sanoi, että elää pelkää kelkkaa, niin se on ehkä tänään ruvennut jo tulee silleen sitä ja kyllä se sieltä nousi. Kyllä se on, kaasua vaan. Hyviä tässä on mennyt. Kaikki on ollut hyvällä tuulella eikä ole käynyt oikein mitään pahempia havereitakaan kellekään. Vähän itsetunnukkollisuus kaikilla. Molemmilla on omat heikkoet vahvuutensa. Niin johon, meillä tässä on vielä parikymmentä kilsaa kotia. Tähän niinku, tää on niinku tää graalin malja kliimaksi tässä meidän reissussa. Kumpi vie? Kaitsu vai Jan? No minähän se tekee. Ei sitä kaitsulle tarvitse kertoa. Nauraa, mutta... Kyllä mä sanoin, että tää oli vähän fiksattu setti. Vähän tuntuu sopupeliltä. Ensimmäinen puu tuossa. Ihan tuntuu, että unohti kaikki mitä oli tehnyt. Jotenkin liian jännä tämmönen kisatila. Ja Anne antoi vielä revanssia, siinäkään oikein pärjää. Mutta sellaista se on. Paikka tää siis ja niinku nyt niinku oikeesti niinku tää syvän lumen kelkka niinku näyttää mistä tässä niinku on pirusti lunta. Mielettömän siisti. Ihan hullu iso kenttä ja harvaa puustoa, pystyy vähän harjoittelemaan sitä puukiertoa. Nyt on reissu heitetty ja aika lailla on kyllä fyysisesti loppuukko. Eniten on fiilareissa siitä, että nyt on semmoinen käsitys, että jos juuttuu, osaa sen niin kuin jollakin tasolla prosedoida sen irti. Miten tässä on näin käynyt, että me tultiin tänne näin. Me oikeasti ajattelin, että se on hirveätä räpeltämistä. Että kaikissa videoissa ja kuvissa näkyy, kun porukka keulia, Joni keulia aina ja IG:ssä ja muualla, mutta en mä nyt ikinä ajatellut, että me nyt pystyttäisiin niinku millään tavalla hallitsemaan keulimista tai sitten semmoisia mestoja, missä esimerkiksi tänne nyt ollaan ajettu. Että aivan stoked. Tämä on niinku ihan niinku mind-blowingia, että miten tämä niinku oppimiskäyrä on näin nopea. Tietenkin pitää varmaan suuri kiitos antaa noille vehkeille, millä ajetaan, että niissä on aika paljon sitä suorituskykyä. Ja nämä olosuhteet ja nämä kelit ja Joni on täällä ja Jarno on täällä. Ja nämä, niin kuin, kaikin puolin tämä niin kuin meni niin nappi, että en olisi voinut
ikinä uskoa, että onnistuu näin hyvin. Ollut kyllä mukava kokemus. En ole täällä alueella, ei kerrota missä oltiin. Luvat on kunnossa, kaikki on kunnossa, hyvä mieli, miehet on ehjänä. Vaikka tässä nyt niin kuin elvistellään ja ollaan mukaamassa kovia tämmöisiä deep snow-jätkiä, niin kyllä meillä on ehkä vielä pikkasen opettelemista. Ja keliolosuhteet, nehän on kyllä viimeisen päälle, että ei ole ikinä ne tammikuun puolivälissä ollut tämmöisiä lumia. Ja eipä tämä parempi voisi olla tähän touhuun tämä keli. Ja nythän te joudutte niin kuin suoraan siitä lastenkahalualta sitä syvään päähän, kun ensin pyörittiin siinä järvellä, siinä oli vähän vähemmän lunta. Ja sitten kun tultiin tänne maastoon, tämä lunta oli sitten heti niin kuin yli metri, niin pääsitte heti ajamaan niin kuin oikeaan umpista. Onko Maunusella tulossa uusia kelkkareissuja, voiko katseet odottaa? Kyllä nyt tämä talvi on tarkoitus panostaa täysillä tähän kelkkaan. Ensimmäinen talvi elämäni aikana, että pystyy niin kuin täysillä keskittymään kelkkailuun, kyllä tästä otetaan kaikki irti. Niin, tähän voi seurata enimmäkseen minun Instagramin kanavalta Joni Maununen, sieltä kyllä löytyy niitä. Niin sen voisi vielä sanoa, että tässä on ollut itsekin sillä lailla niin kuin oppilana, kun enhän minulla ole ikinä mitään niin kuin umpiskoulutusta sillä lailla pitänyt. Itse olen ainut kuitenkin 35 vuotta kelekalla ja te olette ollut vähän vähemmän, niin just kun itsellä tulee kaikki, niin automaattisesti te niitä niin kuin ajattele sillä lailla, että mitä pitää tehdä, missä on jalat ja missä on käet. Niin sen takia alussa piti niinku katsoa just, että mitä te teette väärin, miten se niinku pitäisi tehdä. Ja sitten siitä alkaa sitä opetusta viemään eteenpäin. Ihan hyvää tuo sitten kuitenkin luonnistu. Oliko missään vaiheessa silleen, että olisi niinku jännittänyt, että me niinku telotaan itsemme, että oliko niinku semmoista ylitekemistä? Ei, se oli just mukava, että teillä ei ollut missään vaiheessa semmoista yliyrittämistä. Hienosti on mennyt reissu. No joo, eiköhän tää vielä kyllä. Tässä nähdään seuraavaksi. Mitä se Maunuska Joni siellä? Ei vittu, tuli kuuntelua, että mitä hän täällä liikuttelee.